Ja moro vaan kaikille sosit, se originaali on täällä. Ja tänään me pelataan semmoista peliä kuin Krunker IO. Joo. Ja tämän videon tarkoitus olisi kuinka monta tappoa me saadaan. Siltä tuli ensimmäinen tappo. Mie edittivaiheessa varmaankin lasken ne tapot. Että joo. Ja äänet on hyvin luultavasti peliäänet on hiljaisella, koska miksi ei. Joo, ja nyt teillä on ihan hyvä mahdollisuus vaikuttaa siihen, että mitä te haluatte nähdä tällä kanavalla. Koska mulla ei ole mitään hajua, mitä peliä mie teille kuvaisin. Ja näin poispäin, että juu. Että en mie osaa tuotakaan taktiikkaa. Joo, että kertokaa mulle, että mitä peliä te haluatte nähdä täällä kanavalla, niin mie tehen parhaani mukaan sitä peliä. Sitten tuota joo. Että tällainen. Ja sitten tämä peli, tämä video ei tule olemaan mitään pro gameplaytä. Mulla ei oo hajua, että sainko mie tuosta tappoa. No jaa. Sain tai en. Mie katon se sitten editointivaiheessa, jos mie muistan. Ja näin. Että joo. Noin. Ja sieltä tuli toinenkin tappo mulle. Ei täällä ollut ketään, ketä tappaa. Ja, joo. Ja minun ääni on tosiaan tämmönen, koska mulla on nokka hieman tukossa. Joo. Missä täällä on ihmisiä? Se oli minun tappo. Joo. Täällä on enää yksi pelaaja. Ketäköhän... Olisiko täällä jotain, jota tappaa? Olisi nimittäin ihan kiva tappaa joku. Noi, siinä. Mutta joo. Tämä oli periaatteessa tämmönen lyhyt video, missä mietin jotakin. Ja pyydän teitä mie sain 9 tappoa. Eli tää oli vaan video, missä mie pyydän teitä antaa mulle pelihoituksia kommenteihin. Moro.